Mun mikrofoni just hajos pois. Mä puhun vittu headset mikkiin. Mun mikrofoni, pöytämikrofoni, eli mikrofoni, mitä mä käytän normaalisti videoita tehdessä vittu hajos pois. Mä herään 15 minaa sit. Mä alan työntää mikrofoni kiinni. Te tiedätte, mä alan tekee videoa. Mä alan työntää mikrofoni kiinni. Ja sit siellä vitun pitimessä. Se on katki siis. Kun te työnnätte sitä plugia sinne ylös, niin se on katki pois. Siis se mä en ymmärrä. Siis, okei, mä selitän. Siinä on se johto. Ja siitä johtosta, jonka te työnnätte eka mikkiin, ja johdon toinen pääty menee tietokoneeseen, mutta se pääty, joka menee sinne vitun mikrofoniin, niin siitä on lähtenyt joku juttu pois, ja sit siellä on semmosia 4 semmoista vitun piikkilankaa. Se on aivan paskana. Mun pitää ostaa uusi mikki. Morjesta vaan kaikille! Se on Karu täällä taas pitkästä aikaa, ja tänään me laajennetaan kontenttia, boys. Mä pahoittelen alkuun mikrofonista, kun mä sanoin mun päämikki hajos. Mä koitan keksiä jotain uutta. Me mennään ehkä hetki tällä mikrofonilla. Ei anneta sen haitata. Jos täällä on uusia katsojia, jotka löytää mut pelkästään tämän videon aiheesta, tervetuloa! Tällä kanavalla me reagoidaan musiikkiin, animeen, elokuviin, TV-sarjoihin. Me tullaan tekemään kaikkia pelivideoita. Mä tuun live-striimaan Twitchissä joku 12 tuntia päivässä ja mä tuun tekemään niistä videoita YouTubeen. Ottakaa Twitch haltuun, TikTok haltuun, Instagram haltuun, Karvasteikken. Mut mennään vaan aiheen pariin. Mä haluan tänään puhua teille Jujutsu Kaisen Season 3, koska tää on nyt tän talven yksi isoimpia animeita. Vittu mä kuulostan ihan vitun Lonelylta, kun mä puhun tälleen. Ja siis tottahan tää on, boys. Siis mitä vittua mä alan itteni puolustelemaan. Eli Jujutsu Kaisenin kausi 3, tästä on nyt ollut 2 kautta ja elokuva. Ja boys, tää kausi 3 ei tule jättää teitä yhtään kylmemmäksi kuin ekat kaudetkaan. Suoraan sanottuna tässä on pelivaraa tehdä tää kaikki vielä paremmin. Tätä on nyt tullut 3 jaksoa. Miksi mä näytän 4 sormea? 3 jaksoa tullut tätä uutta kautta. 3 kausi, 3 jaksoa. Mä ajattelin, no puhutaan tästä hetki. Video saattaa sisältää pieniä spoilereita, niin älkää kattoko, jos te ette halua tai jotain omalla vastuulla. Mutta ei mitään suuria spoilereita, koitetaan. Ekas jaksos heti alkuun. Juta Okkotsu laittaa sen miakan Itadorin kurkulle niin kuin joku vittu plumberi. Kyllä te tiedätte, kun vessaplamberit tekee näin. Niin vittu Juta laittaa tohon noin. Ja sit se jakso ei alakkaan. Se jakso ei vittu alakkaan, boys. Siitä tulee kaikki se intro ja kaikki mitä siinä onkaan. Kyllä te tiedätte, jos te olette kattonut. Jos ette ole, katsokaa tää video silti, koska boys, I love you boys. Koitetaan ottaa Suomi haltuun, boys. Sitten se jakso avautuu siinä, boys. Ja mä heti älyin, että se Nao ja Chenin, se äijä, se vittu blondi, se joka näyttää multa ja niin, se on vittu Gin Ichimaru Bleachista. Mä en tiedä, oletteko sitä katsoa Bleachia, mutta se on vittu Gin Ichimaru ääninäyttelijä ja jumalauta, että se sparkkaa. Siis vittu, oh yeah! Se kuulosti ihan vitu hyvältä, kun Ichimaru tuli antaa siihen. Mut siis tossa on aivan helvetin hyvät animaatiot. Siis toi on aivan top tier, jos te katsotte animea tai jotain, toi on aivan top tier anime-animaatioit, mitä tässä sarjassa on. Ja se on heti ekasta jaksossa kaikkiin jaksoihin selvä kaava, että se tulee olemaan sitä koko ajan. Mappa, eli se studio, joka tätä tekee, on vaan aivan vitun hyvä. Ne vaan osaa animoida. Siitä vittu Joso. Josolla on auraa aivan saatanasti. Se äijä on ihan vitun niinku, jos mä olisin muija, ja Joso ois täällä, niin siis boys, mä oisin ihan vitun vietävissä. siis boys. Mihin eka jakso päättyy tai mitä siinä tapahtuu vähän, niin sit siinä on se vitun aura-keskustelut siinä motarilla. Siis siinä on vittu Itadori, Joso, vittu Okkotsu ja sit vielä Naoja. 4 äijää vittu, siinä on alku Itadori ja Joso. Sit sieltä tulee vittu motarin päät Naoja silleen. Hei, mistä te ootte? Ja ketä te ootte? Ja sit sieltä tulee vittu Juta vielä sieltä perästä. Ei jumalauta, siis se släppää. Täälläkin släppää. Toi oli aikanaan eka jakso. Yes. Vitun hyvä. Ei vittu, miksi tästä tuli joku vittu breakdown? Mutta piti olla semmoinen pieni arvostelu ilman spoilereita. Tuossa on pieni spoilereita. Koitetaan vähän. Jakso 2 alkaa sit kunnon mähinällä. Mä en halua kertoa teille enempää, koska mä en halua spoilaa liikaa, boys. Mut jakso 2 mähistään ihan vitusti. Ja se on mistä tää anime mun mielestä on niinku parhaimmillaan. Siis tän animen tappelut. Mä oon aina tän animen storyn kanssa ollut silleen, että joo, se on ihan hyvä. Sitä on ihan kiva seurata. Mutta tappelut on aina ollut tän priimaa. Siis ne näyttää vaan ihan vitun hyviltä. Niitä on vaan ihan vitun kiva seurata. Siis tää jakso 2 on täyttä turpan mähinää leikit. Tässä mennään vitun kovaa. Aivan vittu pääpimppiin ja vittu menoksi. Sitten semmoinen spoileri vielä. Niin kuin mä sanoin, jos mä olisin muija ja Jojo tulisi tähän tälleen. Piercing-plaani antaa tälleen. Niin
jumalauta! I'd get fucking hammered, rammed and fucked and Siis toi on aivan vitun goated. Jos on ollenkin tauraa, boys. Ja vaikka miehenä, boys, te voisitte vähän, okei, mä en ite, koska mä oon straight, mut boys, jos täällä on jotain, jotka ei oo straight, se on kanssa ihan vitulle ja Karhu Gangiin, Karhu Familyin, kaikki tervetulleet miehet, naiset, gays, straights, kaikki siltä väliltä, kaikki tuolta, kaikki tervetulleet, boys. Te ootte kaikki tervetulleet, te ootte mun kaverit, boys, mulla ei ole ketään kavereita, olkaa te mun kavereita, boys. Ja siitähän tässä seasonissa on vitun iso aihe toi Cooling Game Arc, eli seuraava iso arkki. Se on vähän semmonen, korvat jos tätä hukkua, se on vähän semmonen Dead Game arkki. Sen verran mä tiedän siitä, koska mä oon boys lukenut sitä mangaa. Mä tiedän vähän enemmänkin, mitä tässä tapahtuu. Mä oon lukenut tämän melkein kokonaan. Mutta me ei niitä spoilata. Me ei spoilata, mitä mangassa tapahtuu. Me puhutaan vaan kausi 3 jaksosta. Mutta Cooling Game Arc alkaa tässä. Siis tää on aivan vitun sairasta. Jakso 3 sit. Jos te ette tykkää lukea, niin suoraan sanottuna tässä vaiheessa te lähdette vittuun, koska siis teidän silmät tää jakso 3 aika. Ja sitten pausettelette sitä siinä, kun te haluatte vittu lukea kaukosäätimöstä vähän. Siis koittakaa siis jakso 3, te luette ja vittu luette vielä vähän lisää. Mut siis pakko sanoa boys, että tää on hyvä. Mä tällä hetkellä kantasin tälle Jujutsu Kaisenin 3. kauden joku 8.5/10. Tää on aika hyvä. Tai 8/10. Mä en vielä tiedä. Toi selvästi toi kauden alku nyt tähän mennessä. Siinä otetaan vähän lämpöä ja kerätään kierroksia. Ja sitten kun me päästään itse siihen seuraavaan jättiarkkiin, niin vittu se lähtee, pojat, mä lupaan. Vittu se lähtee. Ei se mitään, vähän erilainen video tällä kertaa. Tälle kanavalle tulee musiikki-aiheisia videoita, anime-aiheisia, elokuva-aiheisia, TV-sarja-aiheisia, videopeli-aiheisia. Me mennään striimaa 12 tuntia Twitchiin joka päivä jossain vaiheessa. Boys. Kaikki nois hallintaa, tilatkaa kanavat, tykätkää videosta, nähdään ensi videossa, boys.